29. päivä heinäkuuta. Tuossa on vähän mietitty sitä systeemiä, että millä tavalla nämä egyptiläiset olisivat pystyneet leikkaamaan sitä kiveä. Ja sieltä on nimittäin löytynyt semmoisia jälkiä, missä näkee, missä on niin kuin suora jotakin kiviarkun kulma on leikattu semmoitella ikään kuin pyörösahalla. Ja se on mennyt hiukan vinoon ja se on hylätty se kiviarkku. No, täällä on sitten kaiken näköistä villiä ja veikkailusta, kaiken maailman ufojuttuja ja laserita ja kaikkia. Mä rupesin miettimään, että ajatellaan, että ollaan Niilin rannassa, ylipäätänsä kaikki nämä Indusvirta ja kaikki nämä paikat, missä on, niin niissä on yleensä jonkun tämmöisen massiivisen joen rannalle muodostunut ne iso kulttuurikeskuksen. Massiivisen joen rannalle. Mä rupesin miettimään, että mikä oli se kaikista loogisin ja yksinkertainen selitys siihen hommahan, että niin millä tavalla olisi voitu pyörösahalla niin kuin leikata sitä. No, siinä on tämmöinen, mä nyt näytän teille ensin tämmöinen, tämä on... No niin, se on heinäkuun 29. päivä, kesä muuttuu vähän sateisemmaksi. Mä tässä olen tutkailu. Itse asiassa mulle tarvinnut jo tämä aikaisemminkin tehdä, mutta no, tulee se on kuitenkin nyt tässä tehty. Eli mulle tulee aika harvoin fanipostia, mutta nyt taas tuli. Kiitokset kovasti lähettäjälle. Käsitellään hänen postias vähän ihan tuolla ylimalkaisesti. En halua näyttää nimiä ja muita sen tarkemmin, mutta mitä tuli? Katsotaan. Eli tämä on tämmöinen ihan peruskirja. Ja sitten saa saatekirjelmää. Oikein iloista kesä Arto Laurille sinne Suomen sähköisimpään Eurojan kuntaan. Haluan sanoa, että on hyvällä asialla varoittaessasi ihmisen ydinvoiman vaaroista. Tiedän sen, että joudut maksamaan sitä kovan hinta. Kova hinta. Toivon sinulle voimia tähän päivään ja toivoa huomiseen. Ai niin, ydinvoima muuten ihan peestä. Terveisin Janne, YouTube-kanavan ahkera seuraaja. Noin. Tämä on tämmöinen videopätkä, kun tämä on Sven Varkel, Waterfield vesiratas. Ja kattokas tämä videopätkä, niin näette, mikä siinä niin kuin viehättää. Eli tuossa näkee hyvin se, kuin yksinkertainen systeemi se on. Siis pari kivi tuossa vaan ja tuossa on se metallinen pyörä. Siis huomakka, metallinen pyörä. Ja kun vesi menee ohitte, niin se vaan kaapasi tossa energiaa. Ja tohon vaan kivi syöttämään tohon kulmaukseen ja hiukan hiekka, kvartsihiekka joukkoon. Niin tässä on niinku yksinkertaisesti. Periaatteessa on niinku yksi ainuva liikkuva osa tarvita tekeäkseen tämmöisen yksinkertaisen vesileikkuri. Mä halusin ottaa tämä esille juuri osoittaakseen se, että kun te näitä villejä veikkauksia siitä, että niin miten ne nyt oikein on toiminut. Ajattakaa, että siinä menee massiivinen niilivirta, menee koko ajan sinne pyramideiden ohitte siinä, niin niiden louhospaikoiden ja muiden ohitte. Niin ei se nyt niin kovin merkillistä fyysikkoa tarvita oivaltaakseen, että kun on saatu metallipyörä aikaiseksi. Mulla tuli tosta mallista muuten mieleen. Siellä on Egyptissä on semmoinen, se on hyvin tuonäköinen semmoinen metallinen kiekko, mitä ihmetetään, mitähän varten se on. No, se on semmoinen poimutettu, hyvin samanlaisen tehty kuin tuo äskeinenkin. Sen takia mä halusinkin näyttää. Siis pelliin vaan tehty semmoinen poimutus. Ja sitten se pistetään pyörimään. No, tämä on jo alustuksen. Mennään eteenpäin. Mä ehkä jopa teesit sen demonstraatio siitä systeemistä, että miten se mun mielestä on toiminut. Joo, ihan kiva saada palautetta. Katsotaan, minkä tyyppistä materiaalia on lähettänyt. Täällä on esimerkiksi tämmöinen materiaali. Tämä on Israelin asia-niminen lehti. Marja Rantasen tilanneraportti Israelista. Patmos apu torjuu. Mitä Patmos Israel tekee samaisilla alueilla? 1,7 miljoonaa uhan alla. Ja sitten täällä on tämmöinen Pravdan
nettisivu kysyi Putinille, että onko hän kook. Siis tämä on se Nostradamuksen kertoma kookki. Eli Putin tietenkin itse torjui, mutta sehän on niin kuin ihan suora sanottu, että kookin ja maakokin alueelta. Ja sitten täällä onkin Venäjän sai uuden saarin, ja täällä on tätä hirmuhallintoa, mitä Venäjä sitten harjoittaa täällä. Miksi tämä sivu kaikki lehdissämme herättämässä käsittämään se hyvää, mikä tahansa, mitä tahdomme tehdä Israelin elämäksi, on tehtävä pian ja nopeasti. Eli täällä on Venäjän karhu tulossa miehittämään Israelia, piirittää täältä jo vahvasti. Julkaisuihin kuuluu Lontoossa toimiva The Economist. Katso kansikuvan symboliikkaa. Pitkälle on KGB:n vako ja upseri päässyt. Alakuvassa kuvitusta live-lehti jättiläisen sivulta, jonka aikana vuonna 1967 kuuden päivän sodan jälkeen piirroksella lehti esitti kuvitelmansa siitä, miten seuraavaksi Lähi-idässä piirros on mitä ajankohtaisin tänään. Eikä Israeli näkee suoraan, niin kuin mä olen sanonutkin, että Nostradamus ennusti, että 1999 heinäkuussa nousee valtaan niin hirmuhallitsija, kolmas antikristus, mikä aloittaa 2000 sitten tämän Marsin sodan merkeissä. Ja Putin ihan aloitti tammihelmin maaliskuussa ja räjäytteli ensimmäiseksi omia kerrostalojaan, se aloitti Tsetseenian sodat, ja sieltä on sitten vyöryttänyt valtavia määriä sotia joka nurkkaukseen. Ja nyt on tosiaan tämä sama tilanne kuin 67, niin tämä on ihan sama tilanne. Venäjä piirittää vahvasti, piirittää tässä. No niin, folks. Tässä on ne puhe siitä systeemistä sitten, että nyt ideolampu palaa. Egyptistä on puhuttu kovasti, että millä ihmeen tavalla egyptiläiset leikkasivat sitä kiveä. Sanoit, että siinä on käytetty semmoista isoa pyörösahaa, mikä on jyrsinnyt sitä kiveä. Sieltä löytyy muun muassa yksi sarkofagi, missä on mennyt pieleen, oli se 10 senttiä pieleen se leikkauslinja, ja se on hylätty se kivi sen takia. Eikä sitten on suoraan todisteita. No sitten on toinen, tämä on ensimmäinen asia. Sitten on toinen asia se, että sieltä on löytynyt tämmöinen outo metallinen esine, mitä ymmärretään, mitä varten se on olemassa, mitä se tekee. No mä tein nyt sitten demonstraation teille, että miten tämä homma menee. Käydäs katsomassa ulkos sata, mutta mä tein tämmöisen yksinkertaisen demonstraation. Eli tässä on se laite, mitä mä nyt sitten tein teille näytiksi. Se on tämän näköinen peli. Eli tämä osa, tämä kuusisiipinen egyptiläinen siipiratas, niin se on löytynyt. Tämä on siis olemassa oleva esine. Se on tehty suurin piirtein näin. Ei ihmetellä, mikä ihme taideesine se on. No, nyt mä olen yhdistänyt tähän sitten. Siis kaikki täytyy olla yksinkertaista ja simppeliä. On ihan turha ruveta puhelemaan jostain laserleikkauskivistä ja muista kaikista tämmöisistä oudoista asioista. Egyptin ohi virtasi Niili ja Niilin veteen pudotettiin tämä laite. Siinä on yksi liikkuva osa. Tätä mä olen sanonutkin. Sitten on tämmöinen materiaali, mitä mä en itse allekirjoita. Tai tämä nyt oikeastaan sanota, tämä kertoo sitä juttu, miten kronologisesti Raamattu tulkittiin maapallon jään 6430 vuotta. Eikä tässä ole näitä Aadamista lähteneitä sukuletteloita. Enoch, täällä on Enokki esimerkiksi. Vedenpaisumusvuosi 2348 luke tuolla. Täällä on pitkät litaniat näitä juttuja. Jaakob syntyy, tuolla on noita. Sitten täällä on näitä listoja, mä en nyt itse enempää käy. Sauri syntyy 4. vuosituhat, on tuossa alkaa menemään. Ja
lista on hyvin pitkälle. Täällä on käyty kaikki niin kuin nämä läpitte nämä. Lista on hyvinkin pitkä. Ja täällä on sitten... Mennään ja sitten tuon tänne. Täällä on sitten viimeiset sivut. Ja siellä on sitten ja 5. vuosituhat alkaa. Keisari Augustuksen määräys verorekisterin ilmoittamisessa syntyi Jeesus Betlehemissä. Ja tässäkin on niin sitten, kun tässä 5. vuosituhat alkaa Jeesuksen syntymä. Jos tuo nyt oli suoraa Jeesuksen syntymästä, niin sittenhän sitten on 2000 vuotta, eli tai no 5000 ja 6000, se menee sen mukaan. Mutta tämä koko logiikka lähtee siitä liikkeelle, että tässä on valtavasti aukkoja, ja tästä puuttuu esimerkiksi niin sanottu starttivuodet, eli ei puhuta niitä aikoja, kun maa oli autio ja tyhjä, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä ja muita kaikkia tämmöisiä. Eli mä olen nyt tämän yksinkertaistanut. Tässä on se siipiratas. Niin kuin näette, tämä on tehty tämmöinen yksinkertainen pellisysteemi. Ja tuossa on nyt sitten se, nämä on kuparista tai pronssista, kuparista todennäköisemmin, niin tehty nämä laitteet. Ja tässä on nyt sitten se itse se leikkuuterä. Eli tämä makkaa akselin päässä, tuossa on voimakone, akseli ja akselin päässä on kuparinen löy. Ja tähän sitten syötetään ihan näin vaan tuo kiveä. Tämä voi olla niin kuin montussa tämä rakenne tässä. Ja tähän pistetään sitten vaan tähän kuparijokoon, niin hiukan heitetään kvartsihiokkaan, niin se pikkuhiljaa hio leikkaa tuota. No mä... Tietenkin te haluatte nähdä vielä demona tämä systeemin. Mä nyt voin pistää ihan tuosta bideellä vaan. Ihan yksinkertainen koeajo teille, että näette, että se todella toimii. Katsotaan nyt. Eli vesi tulee vaan tuohon. Niin kuin näette, noin. Ja... Tää ei sen kummallisempaa laitteen tarvitse, eli tää vielä menee. Se lähtee pyörimään sitä. Ja nyt te näette sitten... Mä ajattelin, kun tätä egyptologit on miettinyt tätä systeemiä, että miten ne nyt siellä Egyptissä ja miten ne nyt siellä Egyptissä. No, tää menee sekä suihkuvedellä että ohivirtavassa joessa. Et siinä ei tarvitse välttämättä ihmeellisempiä pudotuksia eikä mitään olla. Tosi kyllähän Niilissäkin koskia on ollut, että saadaan myöskin pudotusta. Mutta tässä on niinku yksinkertaistettuna tämä esittely. Ja mä tosiaankin toivon, että alan professoriltakin tai joltain saisi vähän niin kuin feedbackia ja palautetta, koska Aarto näitä radikaaleja ja dramaattisia löytyjä jatkuvasti jaksaa tehdä. Mutta tässä on yksinkertaisettuna, mä sanoisin, että tämän laitteen nimi on egyptiläinen vesisaha, kivisaha. Yksityiskohtia. Sama juttu sitten vedenpaisumuksen jälkeen, aika on jäänyt kirjaamatta, miten ihmiskunta nousi sieltä. Ja siellä on paljon semmoisia kohtia. Sitten tässä on yksi vielä yksi mielenkiintoinen. Täällä on, tämä on historiakirja, Lankaton sähkö. Teslan huima idea tehdään... Tehtyään jo lukuisa keksintöä Nikola Tesla suuntasi kaiken tarmonsa suureen unelmansa langattomaan sähkösiirtoon. Hankkeen hidas eteneminen, aina se rahavaikeudet ajavat keksiä lopulta hulluuden partaalle. Täällä on sitten selitetty näitä. Eli tämä korkea. Teslan tornien piti tarjota kaikille sähköä. Tässä on just tämä torni. Voimalaitos tuottaa sähköä. Teslan hanke sai
virtansa voimalaitoksesta lähellä New Yorkia. Sorehamia, jonne Teslan sähköä siirtävä torni rakennettiin. Ja virran piti edetä maankuoressa, se on maartus, ja sitten se etenee täällä ionosfäärissä, täällä näin. Ja sitten se otetaan takaisin täältä takasta ionosfääristä. Tämä on 57 metriä korkea tämä torni. Sähkö siirtyy korkealla ionosfäärissä. Täällä on loisteputki, on Teslan keksimä 26. Ja silloin tosiaankin pystytään tekemään. Toho, niin mitä muuta tarvitsee tehdä, kun vaihdata noita, sitä mukaan, kun tämä kuluu tämä kuparilevy tässä, niin näitä suoria kuparikiekkoja vaan tarvitaan. Ja se on tosiaan sen työstä. Ei tarvita mitään hemmetin timanttileikkureita eikä muita, vaan nimenomaan ihan suora. Tähän voidaan sitten pistää hiukan jotakin pihkaa, öljyä joukkoon, mutta vettä ja kvartsihiekkaa. Tai sitten voidaan käyttää kovempaakin hiekkoja, jos sattuu löytymään. Tämä on niinku ideaalista tämä systeemi. Tämä on simppeli, näppärä, yksinkertainen rakenne, niin kuin näette. Mä ihan tarkoituksella tein tämän rustasin tämän. Ja tämä on olemassa oleva laite. Tämä on löytynyt Egyptin kaivauksesta. Eikä tämä mikään pasken polikka. Tähän menee varsin näppärästi, kun purotetaan vesi, niin sehän menee varsin näppärästi, kun tämä on tämmöinen koulumalli. Tämä on hyvin lähe pelton pyörä itse asiassa tämä laite. Tämä toimii sekä vesipyöränä. Toimii sekä pelton pyöränä, missä vesi putto, tai sitten se menee ihan myötävirtanakin. Molemmissa menee. Tämä on hieno peli. Ja sitten se on vielä, kun se tulee täältä hiukan niin kuin tuo noin sivulta, kun se on sellainen pyöriä, niin se ottaa nätistä vedet. Eli nyt kun katsotaan sitä, että esimerkiksi se tulee, se heittää se veden poispäin tänne ulospäin. Aina kun se ottaa, niin se heitetään poispäin. Ja tässä on, tämä toisessa päässä on sitten, niin tämä akselin pituus voi olla metrikaupalla. Ja sitten siellä on tosiaankin niin, rantaan kaivettu monttu, missä se järjestelmä pyörii ja siinä pistetään se kivi, leikattava kivi. Eikä tarvita akselina, kun periaatteessa niin kuin tuossakin on pelkkä puu, ympyräinen puu. Tämähän on ihan puhelinsysteemi. Ja minun on ytimpäin. Tesla on epäilty valtavasta räjähdyksestä Siberiassa, tästäkin puhutaan. Sähköviilitys tarttuu kaikkiin. JVG Morgan lähti tukemaan Tesla uraurtavaa hanketta vain antaakseen rahaa. Ansaitakseen rahaa, joo. Teslan ajatukset elävät yhä. Täällä on vastannut ja sitten 15 matkaa lähettimestä vastaanottimeen, eli latavia teitä on täällä. Ja tässä sitten tämä surullisen kuuluisa Vardenslyffe-torni purettiin räjäyttämällä 1917. Tämä on mielenkiintoinen, että tämä tehtiin ensimmäisen maailmansodan aikana, kun Saksa kehitti ilmasta aurinko- ja vesivoimaratkaisuja. Atlantin roppahankkeita ja muita tämmöisiä Saharan aurinkovoimahankkeita. Eikä nämä olleet yhteydessä. Eli jenkin tajusivat, jos tämä saksalainen idea yritetään tähän Teslan ajatusmalliin, niin silloin alkaa energiamonopolit, ydinvoimateollisuudet ja muut kärsimään öljybisnekset. Teslan tekniikka on tunnustautuvan ja Joachim Holbolin mukaan järjestelmä toimii vain teoriassa. Joo, tämä kaveri muuten, mikä mulle lähetit näitä kuvia, niin sanoi, että juu, että hän on nimen Vartolauri Suomen Teslaksi. Eli mulla on kyllä. Katos, täällä on muuten tämäkin sanottu, mitä mä olen koko ajan sanonut. Huhuja saksalaisista tavakollista. Teslan rakennuksessa vallinnut myyttinen ilmapiiri vaihtui nopeasti
vääjäämättömään raunioitumiseen. Long Islandin rantojen hiekka kertyi tiilirakennuksen ympärillä uhaten haudata sen kokonaan. Valtion monopoli taistelee saadaksensa ylijäämää ylisähkölle markkinoita. Kuinkas muutenkaan? Tämä on Ilta-Sanomi. Tässä hallituksen, siis Sanna Marinin hallituksen dieselpaperin vaihtoehdot. Litrahinta nousisi kaikissa lähelle 2 euroa. Ja dieselpolttoaineen verotuki on dieselin energiasisältöveron alennus, jonka suuruus on 26%. Dieselin verotuen poisto ehdottava raportti julkaistiin eilen kaikissa dokumenttiin esittämisvaihtoehdoissa. Dieselitra sisältyvä veron nousisi lähelle, nostettaisiin lähes 26 senttiä litralta. Tutkimusraportti ei ole pääministeri Sanna Marinin SDP-hallituksen, vaan edeltävän. Jaha, tässä on tämmöisiä, ruveta sitten heti heittämään. Se on nimenomaan Sanna Marinin hallitushan tämän tekee. Tulevaisuuden, 3 tulevaisuushahmotelmaa. Täällä on sitten näitä tulossa. Täällä on suoraan. Dieselvero nousee 26 senttiä litralta. Samanaikaisesti luovutaan dieselkäyttöisen henkilöautojen käyttöverosta. Dieselin verokohtelu. Tässä on koko ajan nostetaan. Vero nousee 26 senttiä. Samanaikaisesti luovutaan dieselkäyttöisen henkilöautojen pakettiautojen käyttöön. Täällä on näitä juttuja. Härskiä, häikäilemätöntä, törkeätä ja nimenomaan koko aikaan yritetään saada ydinvoimateollisuuden ylijäämäsähköille markkinarakoja. Keinoa kaihtamatta. Ja mennään eteenpäin. Tornin puinen runkorakennus alkoi lahota. Testan Vardenbryllin ja Tornin taru päättyi lopulta 4. heinäkuuta vuonna 1917. Dynamiitta toteutettu räjäytys ravisteli tornia ja romahdutti sen. Osittain. Heti sen jälkeen liikkui huhuja, joiden mukaan tuhotyön takana oli Yhdysvaltojen hallitus. Kattokas. Yhdysvallat oli liittynyt ensimmäisessä maailmansota 4 kuukautta aiemmin ja sekä paikalliset ihmiset että lehdet kertovat tarinoita siitä, kuinka saksalaiset vakoilijat käyttävät tornia tukikohtanaan valvoen sieltä rannikon laivaliikennettä ja lähettää viestiä Saksan sukellusveneelle. Yhdysvaltojen hallituksen uskottiin tuhoneen tornin lopettaakseen vakoilun kertaheitolla. Siis tämä on juuri nimenomaan sitä, että koko ensimmäinen ja toinen maailmansota lähti energiasodasta liikkeelle. Sitten oli kyse tämmöisiä. Kiitokset kovasti materiaalista. Toivottavasti en ole näyttänyt liikaa. Ja tämä oli hieno homma. Täällä on kaikennäköistä muutakin mielenkiintoista tässä kirjassa. Mä olen tutkiskin ja katsonut sitä, mutta tässä on tosiaankin niin aika laaja skaala. Sitten mun täytyy vielä sanoa, että kaveri yritti lähettää mulle jo aikaisemminkin materiaali, mutta supo sensuuri kaiken. Eli mä, vaikka posti tuli perille, niin ne vähieni lähetti. Se sapotoitti niin, että se paketti meni takaisin. Näin toimii Suomessa supo. Härskiä ja röyhkeä toiminta sinänsä. Mutta tosiaan kovasti kiitoksia kaverille tästä lähetestä. Ja hyvä, kun mä vihroin ja viimeisenä on tämä nyt tuottu tähän julkisuuteen. Ja mennään eteenpäin.